Moi! Nyt mä esittelen mun lempipelin. Mun kaveri tosiaan kuvaa sää video. Ja ottakaa hetki. Nyt vedetään hyppyristä. No hitto, eritä vauhit suoraan restarttiin. Mitä? Puhu jotain järkevää nyt. Ei muuta. Pieni voltti tosta. Siis vähän on itse tehnyt tän pelille. Niin vähän on itse tehnyt tän pelin. Kattiin koittaa, hyvä peli. Tosiaan mä vieläkään paljasta mun oikeeta nimeä, koska se on se 50 tilojen spesiaali. Että mä paljastan mun oikea nimeä. Mä en uskalla silleen paljastaa mun nimeä, koska mä en sen kuulu, että ne on mun sukulaisia. Niin joo, eli mä en uskalla paljastaa sen nimeä, koska mulle tulee varmaan aika paljon vihakommentteja. Ja jos ei tuu, niin sitten mä voin ehkä vähän puhuukin mun nimestä vähän enemmän. Voi puhua, voitte sanoa mua. Kun mä paljastan mun nimen, niin voitte puhua mun nimestä. En mä pysty. Kuva tulee. Ymmärrät? Kamera on tossa siinä. Lasketteleksä ikinä? Sano naille, että lasketteleksä ikinä. No niin, hei, pitäisikö pistää yhteisöön muuten kysymyksiä? Ja muuta, lasketteletteko te ikinä? Pistäkää kommentteihin sitten. Ja pelaatteko te Brawlia? Voin kohta näyttää, voitte pistää kaveripyyntöä, jos haluatte. Voin kohta jossain videossa näyttää mun sen koodin, millä te pääsette kattoo mun Brawlia. Itse asiassa mä näytän sen nyt. Ja hei, odottakaa hetki. Kun teillä on katsottu tää kanava, painakaa please tuosta napista, missä lukee subscribe tai tilaa. Siitä napista, missä lukee tilaa tai subscribe. Niin jos et paina siinä, niin joulupukki tulee yöllä teidän luo ja tappaa. Niin, no niin. Jos teitä kiinnostaa, niin tässä tulee mun Brawlikoodi. Joo, ja mä näytän tän mun kuvausjengin, tän mun kuvaajan Brawlikoodin. Tuossa se, ootapas nyt täällä. Odottakaas hetki. Odottakaas hetki. Odottakaas. Missä se oli? Niin tässä näkyy. Eli siis odottakaas. Mun Brawlikoodi on tosiaan Risuaita RLO92 PRCP. Se on tosiaan mun Brawlikoodi. Ja tää mun kuvaajan Brawlikoodi on ja mun kuvaaja on Risuaita 2 RU 2 UP. Niin voitte pistää meille pyyntöjä tulemaan. Ottakaa sit hetki, kerran mun nimi.
tosiaan tämä kuvaajan Bravlin nimi on Edgar Ört. Edgar Örtti. Ja mun nimi on Gamer AA 10 000. Älkää välittäkö, se on bottinimi. Mutta tää video alkaisi pikkuhiljaa olemaan tässä, eli